kerta kaikkiaan minkä näköistä sooppaa sieltä työnnetään, mutta peli kuitenkin on käynnissä ja Suomen ylivoimapeli lähtee käyntiin, niin Mikko Mäenpää pyöräyttää sinne välittömästi ensimmäiselle vetopaikalle ja siitä tulee myöskin avausmaali Suomelle. Siinä ei ylivoima kauaa ennätä vanhentua, kun ensimmäistä kertaa kiekko lyödään Jonas Ehrnroothin selän taakse. Ainoastaan 1.28 on erää pelattu, kun kiekko on ensimmäistä kertaa Jonas Ehrnroothin selän takana. Ja tällä myöskin Suomen joukkueella ja peli on selvästi parantumaan päin ja ei nyt ole kauhean vaikeasta syytä hakea. Tässä erässä ei rangaistuksia ole ollut. Peltonen loi ja Villehän lataa kiekon häkkiin ja peli on 2-0 ja kyllä imaisee Ehrnrooth pahasti. Kyllä tämä Ruotsin maalivahtitilanne on kyllä todella, se on mielenkiintoinen ja joku voisi sanoa, että se on jopa kestämätön, koska eivät tällaiset vedot nyt saa mennä häkkiin. Ja peli on 2-0 Suomelle ja Ville Peltonen 81. maali maajoukkueessa. Sieltä se tulee täysin ilman mitään maskia ja hupskeikkaa. Sinne se lörähtää. Myöskin nyt väliin. Vieläkään ei Suomi saa kiekkoa haltuun. Se sitten pomppukiekko ja aivan maali on tyhjillään. Ja nyt se sitten valitettavasti sinne menee. Patrik Zackrisson iskee 2-1. Sen verran siellä nyt harhailtiin ja pomppukiekkoja tulee, että Ruotsi pystyy kaventamaan. Ei ollut pakka ihan kohdallaan nyt Peltonen, Kapanen, Joensuu kolmikolla ja Patrik Zackrisson lyö turnauksen avausmaalinsa. Mitisin pelaaja, joka saa sieltä pomppukiekon. Se tulee nyt inhottavasti Jonas Anderssonin mailaan ja sitten se pomppaa sinne suoraan näin Zackrissonille ja siinä ei Lehtonenkaan millään ennätä, kun maali on tyhjillään. Jos nyt väli pyöräyttää sinne mukaan ja hyvin pääsee väliin. Siinä nyt olisi paikka. Kiiskinen! Hei! Loistava karvaus ja Tuomas Kiiskinen. Kyllä Kiiskinen tekee aika kovaa jälkeä tuolla kentällä. Hän sivaltaa Suomen 3-1 johtoon ja kyllä on ollut mukava seurata Niirala Maltsevin pelaamista. Jatkoaikamaali Tšekkiä vastaan ja nyt erinomainen karvaustyöskentely koko hyökkäys kolmikolta ja Tampa Bay puolustaja Victor Hedman pyyhkäisee siinä kiekon suoraan suomalaislapaan. Sieltä tulee Jussi Jokinen, tarjoilee Kiiskiselle. Ja kyllä Jonas Ehrnrooth, kyllä siellä Per Morts viettää vielä monta unetonta yötä kyllä. Jos ei näitä maalivahtiasioita. Pyörää minuutti on jäljellä ja sieltä tulee sitten todennäköisesti ratkaisu. Pupsista heijaa, se lyödään tyhjään häkkiin. Siinä ei kauaa nokka tuhise, kun Janne Pesonen nyökkää siinä Granlundille, että pistit sitten siihen passin sopivasti. Ja se sopiva passi tietää sitä, että 4-1 aloituksen jälkeen välittömästi. Se on Pesoselle ensimmäinen maali tässä turnauksessa. Ja toinen tehopinna, Granlundille myöskin ensimmäinen tehopiste vielä kerran. Nokelainen aloituksessa, Nokelainen Granlundille ja tämä rauhallinen siirto Pesoselle, joten siihen löytyy sitten myöskin 2 syöttäjää tähän